Tervetuloa työhyvinvointi esihenkilötyössä valmennukseen. Valmennuksen keskeisenä tavoitteena on vahvistaa esihenkilöiden valmiuksia, tukea työhyvinvointia omassa työyhteisössään. Valmennuksessa korostamme esihenkilöiden roolia työhyvinvoinnin kulttuurin luojina, sillä juuri te voitte vaikuttaa merkittävästi siihen, millainen ilmapiiri työpaikalla vallitsee. Valmennuksessa käsittelemme työhyvinvoinnin tärkeyttä, käymme muun muassa läpi sen eri ulottuvuuksia, fyysistä, psyykkistä ja sosiaalista hyvinvointia, sekä niiden keskenäistä yhteyttä työntekijän kokonaisvaltaisen jaksamiseen. Valmennuksen aikana käsitellään myös työuupumuksen ennaltaehkäisyä. Esihenkilöiden on tärkeää oppia tunnistamaan työuupumuksen merkit ja puuttumaan niihin ajoissa. Tähän liittyen tarjoamme käytännön keinoja, kuten stressinhallintastrategioita ja työkaluja kuormituksen jaksamiseen. Keskustelemme myös siitä, kuinka palautekulttuuri, kehityskeskustelut ja työhyvinvointikyselyt voivat olla tehokkaita työkaluja, joiden avulla voidaan mitata ja parantaa työhyvinvointia tiimissä. Käytännön harjoituksen kautta pääsette valmennuksen aikana ideoimaan eri tapoja, joilla tukea oman tiiminsä hyvinvointia ja miten voisi tehdä konkreettisesti parannuksia omissa työskentelytavoissaan. Työhyvinvointi on keskeinen tekijä, joka vaikuttaa suoraan organisaation menestykseen. Hyvinvoivat työntekijät eivät vain ole tuottavampia, vaan he ovat myös motivoituneempia, sitoutuneempia. Hyvinvointi parantaa tiimihenkiä ja luo positiivisen työilmapiirin, joka puolestaan näkyy niin asiakaspalvelussa kuin yrityksen tuloksessa. Terve ja motivoitunut henkilöstö on tärkeä kilpailuetu organisaatioille. Hyvinvointi myös vähentää sairauspoissaoloa, työuupumusta ja muita työperäisiä terveysongelmia, jotka voivat heikentää organisaation toimivuutta. Työhyvinvointiin panostaminen ei ole vain työntekijöiden etu, vaan se tuo myös taloudellista hyötyä yritykselle. Esihenkilöiden rooli on ratkaiseva työhyvinvoinnin edistämisessä. Esihenkilöt voivat tukea hyvinvointia luomalla avoimen ja kannustavan ilmapiirin, asettamalla selkeitä odotuksia ja huolehtimalla omasta jaksamisestaan. Työhyvinvointi on monivaiheinen kokonaisuus, jossa on useita tärkeimpiä osa-alueita. Ensimmäinen on fyysinen hyvinvointi, johon kuuluu ergonomia, työtilat ja liikunnan mahdollisuudet. Työpaikan fyysinen ympäristö vaikuttaa suoraan siihen, kuinka jaksamme työpäivän aikana. Toiseksi psyykkinen hyvinvointi on äärimmäisen tärkeää. Työn kuormittavuus, stressihallinta ja mahdollisuus palautua työtehtävistä ovat avainasemassa mielen hyvinvoinnin tukemisessa. Kolmanneksi sosiaalinen hyvinvointi, työilmapiiri, oikeudenmukainen ja rakentava palaute sekä yhteisön tuki ovat keskeisiä tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että kuinka työntekijä kokee oman paikkansa organisaatiossa. Viimeisenä henkinen työhyvinvointi on tärkeä osa hyvinvointia. Kuten työntekijät ymmärtävät, että heidän työllään on merkitystä ja että heidän panoksensa on arvokasta, he kokevat itsensä motivoituneeksi ja sitoutuneeksi. Esihenkilöllä on keskeinen rooli työhyvinvointia tukevan kulttuurin luomisessa. Esihenkilö on työpaikan kulttuurin rakentaja ja heidän toiminta voi joko tukea tai estää työhyvinvointia. Avoimuus ja luottamus ovat kulttuurin kulmakiviä ja esihenkilö voi omalla esimerkillään luoda ympäristön, jossa työntekijät uskaltavat jakaa huoliaan ja toiveitaan. Esihenkilö tulee myös mahdollistaa hyvinvointia käytännössä. Tämä tarkoittaa, että työt resurssoidaan järkevästi ja työntekijöille annetaan tarvittavat välineet ja aika tehtävän suorittamiseen ilman kohtuuttomia paineita. Esihenkilö toimii esimerkkinä omalla jaksamisellaan. Jos esihenkilö huolehtii omasta hyvinvoinnista, hän luo näin mallin myös tiimille. Lämmöllä ja kuuntelemalla esihenkilöllä voi luoda yhteyksiä tiimiläisiin ja varmistaa, että jokainen kokee olevansa arvostettu. Sitten voidaan mennä ensimmäisen käytännön harjoituksen pariin. Pohdi itsenäisesti seuraavia kysymyksiä ja kirjaa paperille pohdinnat. Sen jälkeen jakaudutaan pareihin ja keskustellaan esille nousseista ajatuksista ja esimerkkeistä liittyen siihen, miten jokainen voi edistää kulttuuria, joka tukee hyvinvointia omassa työyhteisössä. Työuupumuksen ennaltaehkäisy on esihenkilöiden tärkein tehtävä.
Säännölliset check-in-keskustelut työntekijöiden kanssa tarjoavat mahdollisuuden käsitellä työn kuormittavuutta ja työntekijän hyvinvointia. Näissä keskusteluissa voidaan tarkastella, onko työkuorma kohtuullinen ja onko työntekijällä tarvittavat resurssit ja tuki. Kohtuullinen työkuorma ja selkeät odotukset ovat avainasemassa työuupumuksen estämisessä. On tärkeää, että esihenkilö varmistaa, että työntekijällä on mahdollisuus vaikuttaa omaan työhönsä ja että työtehtävät ovat realistisia ja saavutettavissa. Työ- ja vapaa-ajan tasapaino on keskeinen osa hyvinvointia. Esihenkilö voi tukea tätä tarjoamalla joustavia työjärjestelyjä ja kannustamaan työntekijöitä pitämään taukoa ja huolehtimaan itsestään. Positiivinen ja arvostava ilmapiiri työpaikalla puolestaan vähentää stressiä ja auttaa työntekijöitä tuntemaan itsensä arvostetuksi. Esihenkilöllä on monia työkaluja, jotka tukevat työhyvinvointia. Kehityskeskustelut ja palautekulttuuri ovat keskeisiä työkaluja, joilla voidaan paitsi edistää työntekijöiden ja henkilökohtaista kehitystä, myös puuttua mahdollisiin hyvinvointiongelmiin ajoissa. Työhyvinvointikyselyt ja muut mittarit tarjoavat esihenkilöille selkeän kuvan siitä, miten työntekijät kokevat työhyvinvointinsa. Esihenkilöt voivat näin tunnistaa mahdolliset ongelmat ja tehdä tarvittavat parannukset. Joustavat työjärjestelyt, kuten etätyö ja joustavat työajat, tukevat työntekijöiden jaksamista ja auttavat heitä tasapainottamaan työtä ja yksityiselämää. Esihenkilö on tärkeää puuttua konflikteihin ajoissa ja varmistaa, että työyhteisössä vallitsee avoimuus ja luottamus. Lisäksi esihenkilö ei tarvitse pärjätä yksin. HR ja kollegoiden tarjoama tuki on tärkeää erityisesti haastavissa tilanteissa. Sitten päästäänkin toiseen käytännön harjoituksen pariin. Harjoituksen tavoitteena on pohtia, miten esihenkilö voi hyödyntää yksinkertaisia työhyvinvointivälineitä omassa arjessaan. Ensin jokainen valitse yksi työkalu, kuten esimerkiksi kehityskeskustelu ja palautekulttuuri tai työhyvinvointikysely, joustavat työjärjestelyt tai konfliktihallinta ja pohtii, miten voisit käyttää siitä omassa työssäsi. Sitten jokainen kirjoittaa ylös, minkä työkalun on valinnut ja miten aiot käyttää sitä parantaaksesi tiimissä työhyvinvointia. Sitten keskustelemme niin, että kaikki jakaa ideansa muiden kanssa ja mietimme yhdessä, miten tämä työkalu voisi tukea työhyvinvointia työyhteisössä. Kiitos aktiivisesta osallistumisestanne ja arvokkaasta näkemyksistänne. Toivottavasti saitte uusia ajatuksia, joita voitte hyödyntää työssänne. Mikäli herää kysymyksiä, olen mielelläni apuna. Kiitoksia vielä kerran ja toivotan teille paljon onnistumisia jatkoon.